Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa keskustelemaan omais- ja perhehoidon lakimuutoksista. Ja mä oon hallitussihteeri Erkki Vapunen sosiaali- ja terveysministeriöstä ja olin näissä lakimuutoksissa esittelevänä virkamiehenä, eli näitä kiinteästi valmistelemassa. Ja meillä on nyt tässä sinänsä ihan hyvin aikaa, niin varmaankin hyvä, jos saadaan tämmöinen niin kuin keskusteleva tilaisuus, vaikka tämä tila siihen on ehkä vähän haastava. Ja meillä on täällä Kaaren Erhola, joka hallitsee yleisömikkiä, niin hänen kauttaan sitten voi niin kuin saada sitten mikin ja sitten päästä ääneen. Ja kysymys on siis hallitusohjelman ohjelman mukaisesta omaishoidon ja niin kuin perhehoidon kehittämisestä. Ja tarkoituksena on ollut sitten kehittää näiden niin kuin hoitajien tätä niin kuin vapaa- ja sijaishoitojärjestelmää ja sitä kautta ja sitten erinäisillä muilla toimenpiteillä sitten niin kuin parantaa hoitajien jaksamista ja erikseen sitten niin kuin perhehoidon tukea ja kannustimia. Ja tässä niin kuin taustalla on sitten se, että tätä niin kuin omaishoitoa ja perhehoitoa kehittämällä ja sitä niin kuin määrää lisäämällä, niin sitten voitaisiin niin kuin vähentää painetta muusta niin kuin hoitomuodoista, jotka käytännössä yleensä on aina sitten kalliimpia. Eli vähän niin kuin tämmöinen ajatus siitä, että kun toisaalta panostetaan näihin niin kuin omais- ja perhehoitoon, niin sitten toisaalta voidaan saavuttaa sitten taloudellista säästöä sitten muissa toimenpiteissä. Ja käytännössä on tarkoitus lisätä sitten myös omaishoitajien ja sitten erityisesti niin kuin iäkkäiden perhehoidossa perhehoitajien niin kuin lukumäärää. Ja näin sinänsä nyt millään tavalla varsinaisesti niin kuin tästä niin kuin aiemmasta historiasta irrallaan, eli omaishoidon puolella tässä nyt osaltaan tiettyjen niin kuin asioiden osalta viedään eteenpäin sitten tämän kansallisen omaishoidon kehittämisohjelman toimenpiteitä, ja sitten perhehoidon puolella on jotain kytköksiä sitten 2010 vuonna raporttinsa luovuttaneeseen perhehoidon lainsäädännön kehittämistyöryhmän ehdotuksiin. Kiitos. Ja näitä muutoksia ryhdyttiin valmistelemaan virkatyönä niin kuin reilu vuosi sitten kesällä tai viime syksynä. Ja nämä lakimuutokset tuli voimaan sitten viime kesänä heinäkuun alusta lukien. Ja niin kuin tuossa viittasin, niin meillä nykypäivänä tahtoo tämmöiset hyvätkin asiat monesti pyöriä sitten tämän niin kuin talouskeskustelun kautta ja niin sitten osittain tässäkin asiassa. Ja ehkä vähän eri tavalla kuin viime vuosina nyt muissa asioissa, niin tässä on sinänsä ollut kysymys semmoisista toimenpiteistä, että mistä on ollut jo niin kuin lähtökohtaisesti selvää, että nämä aiheuttaa kunnille lisäkustannuksia. Eli on käytännössä puhuttu niin kuin kuntien tehtävien lisäämisestä. Ja sitten taas toisaalta sitten nykysäännön mukaisesti, niin nämä kaikki uudet tehtävät on sitten korvattu 100-prosenttisesti. Ja käytännössä puhutaan sitten, että tässä on tämmöinen niin kuin asteittain nouseva määräraha, ja vuodesta 2018 lähtien on sitten yhteensä niin kuin 95 miljoonaa euroa lisää rahaa. Ja sitten taas toisaalta on tämä niin kuin merkittävä säästöpotentiaali sitten kuntien sosiaalipalvelujen menoihin. Ja sekin toki
toki sitten niin kuin asteittain nousee, ja että se olisi sitten vuonna 2020 noin 220 miljoonaa euroa. Mutta että kun puhutaan kuntien valtionosuuksista, niin joka tapauksessa kuntien näkökulmasta tämä on niin kuin, tämmöinen niin kuin nettona plusmerkkinen uudistus. Eli siinä mielessä niin kuin ihan aidosta kehittämisestä kysymys. Ja tässä oli erittäin näin niin kuin valmistelijoiden näkökulmasta erittäin merkittävä haaste tämän niin kuin säästöpotentiaalin osoittamisessa, ja tähän sinänsä kun en näistä luvuista itse vastaa, niin voin uskallan sanoa, että tehtiin kyllä itse asiassa aika niin kuin merkittävä ja varsin niin kuin onnistunut laskelma niin kuin sen osoittamiseksi, että näitä hoitomuotoja kehittämällä niin päästään niin kuin näihin tuloksiin. Ja nämä on kaikki askelmat on sosiaali- ja terveysministeriön nettisivulta löydettävissä. Mutta sitten itse asiaan, eli näihin sitten niin kuin lainsäädäntömuutoksiin. Ja tässä on siis on tavallaan niin kuin kaksi eri kokonaisuutta. Toisaalta on tämä niin kuin perhehoidon ja niin kuin perhehoitolain muutokset, ja sitten toisaalta niin kuin laajassa merkityksessä omaishoitoa koskevat muutokset. Ja tämä omaishoitopuoli koskettaa sitten useampaa niin kuin lakia. Eikä on omaishoidon tuesta annettu laki, sosiaalihuoltolaki ja asiakasmaksulaki, mitä siinä muutettiin. Mutta perhehoidon puolella oli ainoastaan sitten perhehoitolain muutoksesta kysymys. Ja perhehoidon puolella nämä on oikeastaan isolta osaltaan aika suoraviivaisia nämä niin kuin muutokset. Että esimerkiksi niin kuin lisättiin perhehoitajien vapaita, ja siinä sitten aikaisemmin laissa on sanottu, että vapaata tai niin kuin mahdollisuutta vapaaseen on tarjottava vähintään yksi arkipäivä kuukaudessa, niin sitten tämä määrä nostettiin 2 vuorokauteen kuukaudessa. Ja kun oikeastaan tätä yritin selvitellä ja en oikeastaan mistään löytänyt sellaista tyhjentävää vastausta, että miksi se aikaisemmin on ollut, että yksi arkipäivä, kun käytännössä varmaan kaikissa muissa laissa vastaavassa yhteydessä puhutaan vuorokaudesta. Ja sitten kun tätä on jossakin kunnissa myös tulkittu, että arkipäivä voisi olla tavalla tai toisella lyhyempi ajanjakso kuin vuorokausi, niin päädyttiin nyt sitten siihen, että muutetaan tätä käsitettä. Ja oletettavasti se nyt sitten vähentää tämmöistä niin kuin turhaa kahnausta näiltä osin. Ja kans näitä niin kuin suoraviivaisia muutoksia oli tässä sitten tämä perhehoitopalkkion tarkastaminen. Eli sitä nostettiin noin 80 euroa, eli jatkossa perhehoitajan vähimmäispalkkio on sitten 1775 euroa kuukaudessa, ellei sitten niin kuin jostain syystä sovita pienemmästä korvauksesta, ja sitten taas toisaalta totta kai voidaan sopia myös sitten suuremmasta korvauksesta. Ja käytännössä kunnissa on sitten hyvin monennäköisiä näitä niin kuin palkkioluokkia tämän niin kuin hoitoisuuden niin kuin mukaan. Ja että näin sinänsä tietenkään tästä mitenkään muutu, vaan tosiaan ainoastaan tähän vähimmäispalkkioon sitten kosketaan tässä vaiheessa. Ja sitten myös tätä niin kuin perhekodissa hoidettavien enimmäismäärää nostettiin, eli lähtökohtaisesti niin kuin perhekodissa samaaikaisesti voidaan hoitaa 4 henkilöä, ja sitten jos kysymyksessä on 2 hoitopaikassa asuvaa, tai niin kuin tietyt kelpoisuusvaatimukset täyttävää hoitajaa, niin sitten näitä hoidettavia voisi samanaikaisesti olla enintään 6. Eli siinä nyt palattiin lähes sitten tähän niin kuin vanhaan sosiaalihuoltolain aikaiseen sääntelyyn.
silloinhan enimmäismäärä oli 7, niin se palautettiin sitten 6. Ja sitten perhehoitolakiin lisättiin säännös näistä niin kuin perhehoitajien hyvinvointi- ja terveystarkastuksista. Ja ajatus on se, että päätoimisille perhehoitajille näitä olisi tarjottava joka toinen vuosi ja muille perhehoitajille sitten tarvittaessa. Ja päätoimisella perhehoitajalla tarkoitetaan tässä yhteydessä sitten niin kuin henkilöä, joka niin kuin koko päiväisesti on perhehoitaja. Eli tavallaan se pointti on se, että hän ei ole siis niin kuin työterveyshuollon piirissä. Ja tätä hyvinvointi- ja terveystarkastus on sitten tämmöinen sillä tavalla vastaisi sitten tätä niin kuin työterveyshuollon tätä niin kuin ennaltaehkäisevää elementtiä ja tarkoitusta, että niin kuin tämmöisillä säännöllisillä tarkastuksilla voitaisiin sitten päästä kiinni tämmöisiin potentiaalisiin riskitekijöihin, jotka mahdollisesti sitten niin kuin uhkaa perhehoitajan hyvinvointia ja sitä kautta sitten tätä niin kuin perhehoidon sijoitusta. Mutta tokikaan tätä niin kuin, sillä tavalla niin kuin työterveyshuollosta ei ole kysymys niin kuin se nyt käytännössä on muotoutunut, että siihen sisältyisi että näitä niin kuin terveydenhuoltopalveluja ja muuta, vaan tosiaan nimenomaan tästä niin kuin ennaltaehkäisevästä elementistä on kysymys tässä kohdin. Ja sitten omana varsin niin kuin vaikeana yksityiskohtana, niin sitten perhehoitolaissa täsmennettiin tätä niin kuin oheishuoltajuutta koskevaa sääntelyä. Eli perhehoitolakiin on silloin kun perhehoitolaki on säädetty vuonna 2005, niin sinne on lisätty tätä niin kuin oheishuoltajan taloudellista tukea koskevaa sääntelyä. Eli kun tämä oheishuoltajuusmääräys tietyin edellytyksiin annetaan, niin oheishuoltajalle on sitten maksettava näitä perhehoitolakia vastaavia korvauksia. Ja siitä on jäänyt sitten puuttumaan näin niin kuin aiemmin lastensuojelulaissa ollut niin kuin viittaus niihin muihin perhehoitolain palveluihin. Ja nyt tämä niin kuin tehtiin tämmöinen niin kuin tekninen muutos sillä tavalla, että nyt ne on sitten kaikki oheishuoltajan niin kuin oheishuoltajuuteen liittyvät asiat on mainittu nyt sitten perhehoitolaissa. Se on sitten oma kysymyksensä, että onko perhehoitolaki siihen niin kuin oikea paikka, koska oheishuoltajuudessa ei ole kysymys perhehoidosta siinä merkityksessä, kun perhehoitolaki sitä tarkoittaa, mutta että kun se on silloin 2015 näin niin kuin valittu, että se on sinne laitettu, niin nyt sitten tässä vaiheessa oli kysymys lähinnä niin kuin teknisestä muutoksesta sitten. Ja näistä niin kuin perhehoitolain palveluista niin varmasti tämä niin kuin valmennus lienee ehkä se niin kuin keskeisin. Nämä voi olla oheishuoltajien näkökulmasta aika yllättäviä tilanteita, niin sitten voi olla hyvä jos siihen tätä niin kuin valmennusta ja erityisesti niin kuin ennakkovalmennusta olisi saatavilla. Mutta se perhehoidosta ja sitten näitä niin kuin omaishoitoa koskevia muutoksia. Ja niin kuin sanottu, niin tämä oli sillä tavalla laajempi kokonaisuus, että nämä niin kuin liittyy niin kuin sekä omaishoitoon laajassa merkityksessä että sitten omaishoidon tuesta annettuun lakiin ja omaishoidon tukeen. Ja tässä nyt nämä kaksi ensimmäistä kalvoa koskee siis tätä omaishoitolakia. Ja tässä omaishoitolain muutoksessa lähdettiin liikenteeseen tämän kansallisen omaishoidon kehittämisohjelman pohjalta sillä, että tätä omaishoitajien lakisääteistä vapaata laajennettiin koskemaan kaikkia omaishoitajia. Eli jatkossa kaikilla omaishoitosopimuksen tehneillä omaishoitajilla on oikeus vähintään 2 vapaavuorokauteen kuukaudessa. Ja, eli aikaisemmin kysymys on ollut siitä, että
tämä vapaa-oikeus on ollut ainoastaan niillä, ketkä on hoitoon sidottuja ympärivuorokautisesti tai jatkuvasti päivittäin. Ja heillä se oikeus vapaaseen on ollut 3 vuorokautta. Ja sinänsä tähän asiaan ei ole tehty mitään muutosta. Eli että jatkossakin näillä henkilöillä, jos siinä niin kuin hoidettavuudessa tai muuten asemassa ei ole tapahtunut mitään muutosta, niin heillä on jatkossakin oikeus sitten 3 vapaavuorokauteen. Eli käytännössä tähän niin kuin vapaa-oikeutta koskevaan sääntelyyn on tehty tämmöinen niin kuin kaksiportainen malli. Joskin täytyy sanoa, että onhan se ollut kaksiportainen jo aikaisemminkin. Silloin se toinen poros on ollut sitten vaan niin kuin 0. Ja tässä ajatuksena on sitten se, että siinä vaiheessa, kun tätä omaishoitosopimusta tehdään, niin sitten omaishoitosopimukseen kirjataan sitten se tilanteen mukaisesti, että onko oikeus sitten 2 vai 3 vapaavuorokauteen kuukaudessa. Ja tämä on sinänsä omalla tavallaan, tai tietenkin niin kuin erinomainen uudistus pääsääntöisesti, ja sitten toisaalta tästä aiheutuu monennäköisiä tulkintaongelmia sitten erityisesti niissä tilanteissa, joilla tämä omaishoito katkeaa niin kuin tilapäisesti. Ja tästä omaishoitolaissa on sitten omat säännöksensä sitten siitä, että miten näihin tilanteisiin sitten niin kuin voidaan reagoida. Ja toinen sitten muutos, mitä tehtiin, oli sitten se, että erikseen nyt sitten laissa niin kuin todetaan, että tätä niin kuin vapaa vuorokautta voi käyttää useassa osassa. Eli että kysymys ei ole tämän niin kuin vapaa-oikeuden lisäksi myönnettävästä niin kuin virkistysvapaasta tai muusta, vaan että kysymys on siitä, että tätä niin kuin lakisääteistä osuutta voisi käyttää sitten monessa osassa. Ja tässäkin monessa kunnassa näin on niin kuin toimittu, ja sitten monissa on tulkittu sillä tavalla, että tämä ei olisi ollut mahdollista, niin tämä on kirjoitettu auki, että näin voidaan toimia. Ja ajatus on se, että erityisesti sellaisille henkilöille, jotka ei niin kuin halua käyttää tätä vapaa-oikeuttaa niin kuin pitkinä yhtäjaksoisina vapaina, niin olisi sitten mahdollista tämmöisiin sitten joko muuten lyhyen irrottautumiseen tai sitten asiointivapaisiin tai tämän tyyppisiin. Ja ajatus on se, että tässä ei niin kuin, että niin kuin puolina toisin ei niin kuin ole ehdotonta oikeutta tai velvollisuutta tähän jaksottamiseen. Että sinänsä, kun sitä ei tässä mitenkään määritellä, että minkä pituisia ne jaksot voisi olla, niin on tietenkin näin niin kuin käytännön kannalta päivänselvää, että ei voi olla mahdollista, että henkilöllä olisi oikeus vaikka 24 tunnin mittaiseen jaksoon, että se käytännössä menisi sitten vähän niin kuin hulinaksi. Ja sitten taas tästä asiakasmaksusta. Tämä tilanne on tällä hetkellä se, että asiakasmaksulain mukaan se niin kuin vapaa vuorokauden ajalta perittävä asiakasmaksu voi olla enintään 11,50, niin tämmöisen niin kuin kirjaimellisen tulkinnan mukaan niin se toimisi tässäkin sillä tavalla, että näistä jaksoista voitaisiin yhteensä periä sitten tämä. Se, että onko tämä käytännössä toimiva juttu, niin sen aika näyttää, ja jos ei ole, niin tulevissa asiakasmaksulain muutoksissa niin varmasti tähän voidaan sitten palata. Ja näitä muita
muita muutoksia on sitten tämä omaishoitajien valmennus ja koulutus. Eli omaishoitajien valmennuksella tarkoitetaan sitten ennen tätä niin kuin hoito, tai niin kuin pääasiassa ennen sitten tätä niin kuin hoitosuhdetta tapahtuvaa tämmöistä niin kuin ennakkovalmennusta. Ja tässä on järjestö tehnyt tätä ansiokasta työtä tämän niin kuin valmennuksen kehittämisessä, niin sitten halutaan tätä niin kuin toimintamallia tukea sillä tavalla, että se tuodaan sitten lain tasolle. Kuitenkin sillä tavalla, että tämä ei, niin kuin, ei ole ehdoton oikeus eikä velvollisuus, vaan että tätä voitaisiin sitten järjestää tarvittaessa. Et kuitenkin siten, että tässä niin kuin hallituksen esityksen perusteluissa todetaan, että kyllä tämä niin kuin tarkoitus on se, että mahdollisimman moni niin kuin, tämän valmennuksen suorittaa sitä, että ainakin heillä olisi niin kuin siihen mahdollisuus. Ja tähän on myös sitten varattu myös sitten tästä lisärahoituksesta niin kuin merkittävä osuus. Ja sitten tämä koulutus on sitten taas tämän hoitosuhteen niin kuin aikana tapahtuvaa sitten tämmöistä niin kuin lisää niin kuin valmiuksien niin kuin ylläpitämistä ja parantamista tukevaa niin kuin koulutusta. Et siten kuitenkin niin kuin semmoisena niin kuin lähtökohtana niin kuin täytyy niin kuin tunnustaa tai tunnistaa se, että kysymyshän ei ole niin kuin ammattilaisista, eli että ei ole tarkoitus yrittää luoda semmoista mielikuvaa, että nyt olisi ammattihoitajia, joita nyt täydennyskoulutetaan tai muuta, vaan että kysymys on tosiaan niin kuin tälleen, no jos nyt voin sanoa, että niin kuin amatöörien niin kuin valmiuksien parantamisesta. Ja tosiaan tuosta valmennuksesta piti sanoa vielä se, että kysymys ei ole niin kuin ehdottomasta oikeudesta tai velvollisuudesta. Tällä viittaan sitten niin kuin perhehoitoon, että siellähän, ellei ole jotain tosi poikkeuksellisia olosuhteita, niin perhehoidossahan se ennakkovalmennus on sitten niin kuin edellytys sille, että voi olla perhehoitaja. Niin tässä ei, sillä tavalla ei ole tarkoitus mitään kynnystä luoda, vaan tälleen mahdollisimman monen osalta sitten niin kuin parantaa näitä edellytyksiä. Ja siirtymäsäännöksistä puhutaan tuossa vielä erikseen, mutta totean jo tässä yhteydessä, että tässä valmennusta koskevassa lain säännöksessä niin on siirtymäaika sillä tavalla, että tätä sovelletaan vasta sitten vuoden 2018 alusta näin niin kuin velvoittavasti, mutta että tietenkään mitään estettä ei ole sille, että kunnat lähtee tätä niin kuin valmennusta kehittämään ja laajentamaan jo niin kuin saman tien. Ja tosiaan mitä tähän on tätä niin kuin valtionosuutta ajateltu, niin se on nyt sitten rullaa jo tässä saman tien. Ja sitten lakiin lisättiin sitten säännöksiä myös sitten omaishoitajien hyvinvointi- ja terveystarkastuksista ja omaishoitajan tätä niin kuin hyvinvointia tukevista sosiaali- ja terveyspalveluista. Ja näistä on silloin 2015 vuoden alussa annettu itse asiassa aika, niin kuin, oma aika laaja kuntainfonsa, missä on niin kuin, selvitetty tätä omaishoitajien hyvinvointi- ja terveystarkastuksen sisältöä ja niiden käytännön toteuttamista, niin tämä on tietenkin sitten edelleenkin ihan relevantti asiakirja, ja tosiaan siitä tarvittaessa saa sitten niin kuin käsityksen, että mitä tällä niin kuin tavoitellaan ja tarkoitetaan. Ja itse asiassa sama huomio myös sitten perhehoitajien hyvinvointi- ja terveystarkastajien osalta, että sinänsä niin kuin vastaavan tyyppisestä
kuviosta kysymys kuin mitä siellä. Ja tämä myös sillä tavalla, että ei niin kuin omaishoitajan tämmöisenä niin kuin ehdottomana oikeutena tai velvollisuutena, vaan sitten kunnan harkinnan mukaan tarpeen mukaisesti. Ja tässä on taustalla myös se, että kun omaishoitaja on kuitenkin yli 40 000, niin siinä on niin monennäköisiä kuitenkin sitten nämä niin kuin yksilölliset tilanteet, että olisi ehkä vähän hankala ajatella tätä sillä tavalla, että se olisi sitten niin kuin tämmöinen niin kuin ehdoton oikeus. Ja että kuitenkin se asema monesti vähän eri tyyppi, niin kuin vaikka sitten päätoimisilla perhehoitajilla. Ja niin kuin sanoin, niin kysymys tässä niin kuin uudistuksessa oli tästä niin kuin omaishoidosta tavallaan niin kuin laajana niin kuin yhteiskunnallisena ilmiönä, että se siitä omaishoidon tuesta annettu laki koskee nyt sitten vaan niin kuin tiettyä osaa. Ja nimenomaan tätä sitten pääasiassa niin kuin omaishoitajien tukemista, mutta että sitten taas kun omaisia ja läheisiä hoidetaan myös ilman omaishoitosopimusta, niin nyt sitten tähän liittyen sitten sosiaalihuoltolakiin tehtiin tiettyjä niin kuin muutoksia. Eli tuon sosiaalihuoltolain 11 pykälän 10 kohdan mukaan niin näitä niin kuin sosiaalihuoltolain mukaisia palveluja voidaan järjestää myös tämmöistä niin kuin omaistaan tai lähestään hoitavan henkilön tukemiseksi. Niin nyt sitten tähän liittyen sosiaalihuoltolakiin lisättiin sitten tämä uusi 27a pykälä, jonka mukaisesti kunta voi järjestää sitten tämmöiselle henkilölle tavallaan niin kuin vapaapäiviä sillä tavalla, että kunta huolehtii sitten tämän hoidettavan henkilön sijaishoidosta siltä ajalta, kun tämä lähestään hoitava henkilö on sitten niin kuin vapaapäivällä. Ja tässä niin kuin taustalla ja niin kuin ajatuksena on se, että kun meillä on noin se vähän reilu 40 000 omaishoitosopimuksen tehnyttä henkilöä tällä hetkellä, ja sitten tämän omaishoidon kansallisen kehittämisohjelman yhteydessä arvioitiin, että näitä omaishoitosopimuksen kriteerit täyttäviä henkilöitä olisi noin 60 000, niin meille jää tähän väliin nyt sitten tämä semmoinen 15-20 000 henkilöä, ketkä täyttäisi kriteerit, mutta ei ole sopimusta tehnyt. Osa omasta tahdostaan ja osa sitten enemmän tai vähemmän sen takia, että kunta ei siihen sitten syystä tai toisesta ole niin kuin suostunut. Ja toki niin kuin näiden viimeksi mainittujen henkilöiden osalta niin pyritään tietenkin siihen, että niin kuin mahdollisimman moni voisi omaishoitosopimuksen tehdä, jos sen haluaa. Mutta että joka tapauksessa meillä on henkilöitä, jotka syystä tai toisesta ei sitä sitten niin kuin itse niin kuin omista lähtökohdista halua tehdä, ja nyt on tavallaan niin kuin tunnistettu sitten tämä ryhmä, ja sitten niin kuin halutaan luoda semmoisia tukimuotoja, jolla niin kuin heillekin voidaan sitten tarvittavia palveluja järjestää. Et sinänsä ei ole kysymys siitä, että haluttaisiin ehdoin tahdoin ja suunnitelmallisesti luoda joku tämmöinen niin kuin kevyt omaishoito tai joku muu tavallaan niin kuin keplottelun väline, vaan nimenomaan sillä tavalla, että ne henkilöt, jotka joka tapauksessa on järjestelmän ulkopuolella, niin heille voitaisiin tarpeen mukaisia palveluja järjestää.
Eli joka tapauksessa tässä niin kuin se niin kuin kriteerit on sillä tavalla niin kuin aika tiukat, että se hoidon täytyy olla annetun niin kuin hoidon ja huolenpidon täytyy olla sillä tavalla päivittäin ja sitovaa, että se niin kuin täyttäisi niin kuin nämä omaishoitosopimuksen kriteerit. Ja tämän lisäksi että tämmöisenä tavallaan niin kuin uuteen kulttuuriin johdattavana asiana, niin myös niin kuin sillä tavalla, että tämä olisi sitten tämän hoidettavan henkilön hoitajapalvelusuunnitelmaa niin kuin kirjattu sitten tämän niin kuin läheisen, omaisen tai läheisen mukanaolo tässä hoidon ja huolenpidon antamisessa. Että tässä oli tämän omaishoidon kansallisen kehittämisohjelman niin kuin linjauksissa tämä oli niin kuin tämän tyyppisesti hahmoteltu. Ja sitten tuohon asiakasmaksulakiin tehtiin sitten tämmöinen pieni sinänsä teknisluontainen muutos sillä tavalla, että nämä sosiaalihuoltolain mukaan myönnettävistä vapaa-päivistä, niin, tai oikeastaan tämän vapaan aikaisista palveluista, niin voidaan sitten periaattaa vastaava asiakasmaksu kuin sitten omaisen tuen puolella. Tällä hetkellä se on se 11.50 per päivä. Ja sitten näistä siirtymäsäännöksistä tässä niin kuin muutama sananen. Eli niin kuin sanoin, niin tätä omaishoitajien valmennusta koskevaa säännöstä sovelletaan vasta sitten vuoden 2018 alusta. Tämä muutos tuli eduskuntakäsittelyn aikana ja tämä halutaan antaa nyt sitten erityisesti tietyille järjestötoimijoille sitten niin kuin tämmöinen niin kuin mahdollisuus varautua sitten tähän niin kuin muutokseen. Ja toinen iso kysymys on sitten näiden niin kuin omaishoitosopimusten ja sitten hoito- ja palvelusuunnitelmien niin kuin päivittäminen. Kun toisaalta tehdään näihin dokumentteihin kirjauksia, toisaalta näistä niin kuin vapaa-päivistä ja vapaa-oikeudesta, toisaalta sitten esimerkiksi näistä valmennuksesta, koulutuksesta, hyvinvointi- ja terveystarkastuksista, niin hyvin äkkiä päädytään siihen, että käytännössä jokaisen niin kuin omaishoitajan jotakin näistä dokumenteista täytyy muuttaa. Eli kysymys on sinänsä aika isosta operaatiosta, ja siihen on nyt sitten niin kuin 9 kuukauden määräaika. Ja vielä semmoinen niin kuin yksi varsin keskeinen huomio on niin se, että tämä muutos ei niin kuin edellytä näiden sopimusten irtisanomista, vaan se voidaan toteuttaa näiden niin kuin sopimusten ja suunnitelmien tarkistamisena. Että sillä nyt käytännössä välttämättä ole tavallaan lopputuloksen kannalta merkitystä, mutta tokikaan me ei niin kuin haluta sellaista tilannetta, että lähdetään tämän tyyppistä uudistusta tekemään sillä tavalla, että me irtisanotaan 40 000 omaishoitosopimusta. Että voi olla, että siitä saattaisi tulla vähän sanomista. Ja sitten semmoinen yksityiskohta, mihin nyt vielä sitten eduskunnan sosiaali- ja terveysvaliokunta omassa mietinnössään niin kuin kiinnitti huomiota hyvin niin kuin voimakkaasti, niin on sitten se, että kuitenkin tällä niin kuin omaishoitajalla on niin kuin oikeus näihin omaishoitotehtävää tukeviin palveluihin sekä toisaalta näihin vapaa-päiviin heti tämän lain voimaantulosta alkaen riippumatta siitä, että onko tätä
omaishoitosopimusta tai sitten näitä hoitajapalvelusuunnitelmia päivitetty. Ja käytännössä tästä ei nyt varsinaisesti niin kuin laissa ole niin kuin mainintaa, mutta että käytännössä kunnan on sitten syytä laatia tämmöinen omaishoitajien näkökulmasta yhdenvertaisuuden varmistava ohjeistus siitä, että miten tämä käytännössä toteutetaan sillä tavalla, että näitä vapaita ja palveluja voi käyttää sitten takautuvasti. Ja perhehoitolain osalta on sitten niin kuin samantyyppisiä kuvioita, eli käytännössä merkittävä osa, tekisi mieli sanoa kaikki, mutta joka tapauksessa on ainakin suurin osa näistä toimeksiantosopimuksista täytyy tarkistaa. Ja siinä sitten myös oma urakkaansa nyt sitten kunnilla on, ja tähän nyt sitten myös niin kuin puolen vuoden sitten siirtymäaika. Tässä on käytännössä herättänyt kysymyksiä niin kuin se tähän niin kuin vapaa-oikeuteen liittyen, että tuleeko se voimaan niin kuin heti heinäkuun alusta vai tuleeko se vasta sitten, kun sopimukset on tarkistettu, eli käytännössä nyt sitten viimeistään sitten vuoden lopussa. Ja tässä tilanne on vähän erityyppinen kuin tuossa omaishoidon puolella. Ja se vapaa-oikeus toimii toimeksiantosopimuksessa sovitulla tavalla. Ja jos kun tämän muotoilu on vähän niin kuin erityyppinen, niin se käytännössä se vapaa-oikeus seuraa tätä sopimuksen tarkastamista. Että tässä tietenkin nyt sitten niin kuin yleisistä hallinto-oikeudellisista periaatteista seuraa se, että perhehoitajia pitää niin kuin kohdella keskenään yhdenvertaisesti, mutta jos halutaan tätä niin kuin tällä tavalla tätä niin kuin vapaa-oikeuden niin kuin voimaantuloa käytännössä myöhentää, niin halutessaan näin voidaan sitten niin kuin tehdä. Mutta että on saanut sitten kyllä käytännössä myös semmoista viestiä, että monet kunnat on tätä tulkinut sillä tavalla niin kuin perhehoitajan myönteisesti, että käy käytännössä heti saman tien sitten lain voimaantulosta alkaen, niin on näitä vapaita ja vähimmäispalkkioita nyt sitten korotettu. Ja sitten toinen siirtymäsäännös seuraa sieltä niin kuin ihan niin kuin alkuperäisen tai tätä niin kuin perhehoitolain säätämisen yhteydestä vuodelta 2015. Eli kun silloin tätä samanaikaisesti hoidettavien enimmäismäärää on laskettu, niin on ollut syytä säätää siitä, että ennen sen lain voimaantuloa tehtyjen sopimusten mukaisesti, niin se hoidettavien enimmäismäärä voi olla sitten enemmän. Ja nyt käytännössä, kun se on silloin voinut olla 7, ja sitten se muuttuu 4, ja nyt se nousi 6-6, niin joka tapauksessa edelleen täytyy tämä niin kuin näiden niin kuin vanhojen sopimusten osalta olla säännös sitten siitä, että se enimmäismäärä voi näissä vanhoissa sopimuksissa edelleen olla 7. Ja se voisi johtaa niin kuin yksittäisten perhehoitoon sijoitettujen käytännössä lasten tai nuorten kannalta niin todella kohtuuttomiin tilanteisiin, jos ei tästä pidettäisi huolta. Ja sitten yhtenä niin kuin keskeisenä seikkana tässä niin kuin hallitusohjelman toimeksiannossa oli sitten tämä, tai kun kysymys on niin kuin vapaa- ja sijaisjärjestelyjen kehittämisestä,
Ja sitten tätä niin kuin kissojen ja koirien kanssa selvitettiin, että mikä tässä niin kuin sijaisjärjestelyissä niin kuin tällä hetkellä tai tässä niin kuin aiemmassa tilanteessa mättää. Ja sinänsä on monennäköisiä niin kuin kuulemistilaisuuksia tämän niin kuin lakimuutoksen osalta niin kuin vetänyt ja muuten sitten saanut ja pyytänyt palautetta. Ja sanotaan näin, että niin kuin kaikista kuumottavin tilanne kentällä on nimenomaan näihin niin kuin sijaisjärjestelyihin liittyen. Ja sitten taas kun sitä selvitettiin kissojen ja koiden kanssa, että mikä olisi se niin kuin lainsäädännöllinen niin kuin lukko, että mitä lakia pitäisi muuttaa, että tämä tilanne niin kuin käytännössä niin kuin voisi parantua ja että oikeastaan niin kuin mitään tämmöistä niin kuin erityistä niin kuin lainsäädännöllistä estettä meillä ei tällä hetkellä niin kuin ole. Vaan kysymys on sitten siitä, että mitenkä kunnat sitten käytännössä toimii ja minkälaiset, mitkä on tavallaan paikalliset olosuhteet ja muut voimavarat ja näin. Niin käytännössä tähän ei tätä niin kuin yksittäistä sosiaalihuoltolain vähän teknisluontoista pykälää lukuun ottamatta, niin varsinaisesti niin kuin lainsäädäntömuutoksia tästä ei nyt sitten niin kuin saatu aikaiseksi. Mutta sinänsä niin kuin eri juttu on sitten se, että niin kuin taas kuluvan hallituskauden aikana niin tämä on hyvinkin monella tavalla esillä ja niin kuin kehittämisen kohteena tämä teema. Että ensinnäkin näistä niin kuin lakien toimeenpanon tueksi ministeriö antaa kuntainfot omaishoidon osalta. Se on julkaistu eilen ja perhehoidon osalta näillä näkymin ensi tai sitä seuraavalla viikolla. Ja niin kuin näissä infoissa on näistä sijaishoitojärjestelyistä niin kuin oma niin kuin osionsa, joka sinänsä toki lähinnä kuvaa niin kuin nykytilannetta. Mutta että sitten taas kehittämisen näkökulmasta, niin tänään nyt sitten iltapäivällä tässä samassa tilassa on tämä iäkkäiden kotihoidon ja kaikenikäisten omaishoidon kärkihankkeen tilaisuus. Ja se, tämä kärkihanke taas sitten on nimenomaan se niin kuin väline, minkä kautta tällä hallituskaudella voidaan näitä niin kuin sijaishoitojärjestelyjä kehittää. Ja sitten tässä on myös näin niin kuin lakia valmistelevan virkamiehen näkökulmasta, niin sinänsä itse on no mä en ole ihan varma, mikä on niin kuin oikea sana, jos mä nyt sanon, että toiveikas tai sillä tavalla, että itsellänikin on vielä niin kuin tekemistä. Eli tämän niin kuin perhehoitolain niin kuin voimaantulon myötä, niin sitten ehkä tämän niin kuin lyhytaikaisen perhehoidon käyttömahdollisuuksissa on aika paljon niin kuin vielä käyttämätöntä potentiaalia että ehkä tästä tavallaan niin kuin tämän lain toimeenpanon osaltakin tämmöiselle niin kuin matkasaarnaajalle tai mikä nyt on sitten hyvä sana, niin voisi varmasti olla niin kuin vielä niin kuin käyttöä. Mutta joka tapauksessa näin, että tämä, niin kuin tämä sijaishoidon tai sijaishoitojärjestelyjen ja niiden niin kuin keskeisten ongelmien osalta, niin kysymys on niin kuin siitä, että nämä on niin kuin nähty ja tunnistettu ja tälle on nyt sitten kuitenkin niin kuin laajamittaisesti jotakin niin kuin tapahtumassa, että se on sitten vaan niin kuin eri asiat, että näin niin kuin lakimuutoksille tässä sinänsä ei nyt ollut erityistä sijaa.
Ja toisaalta hallitusohjelmasta kumpus sitten muitakin niin kuin yksityiskohtia tähän niin kuin sitten perhehoidon kehittämiseen liittyen, erityisesti sitten tämä niin kuin perhehoitajien työnohjaus, täydennyskoulutus ja sitten erät niin kuin muut tukipalvelut mainittiin, mutta että niissäkään ei varsinaisesti ole kysymys että lakimuutoksista. Ja näiden osalta ministeriö on asettanut niin kuin perhehoidon kehittämistä varten työryhmän, joka sitten näistä tekee niin kuin sitten omat niin kuin ehdotuksensa, että miten näitä sitten voidaan viedä eteenpäin. Työryhmän määräaika on sitten niin kuin tämän vuoden loppuun. Mutta sellaista. Siinä itse asiassa lyhykäisyydessään nyt sitten nämä, mitä nyt heinäkuun alusta tuli voimaan. Elikkä sitten ei muuta kuin se vireää keskustelua. Haluaako Eeva-Liisa aloittaa?